jätä salmiakkeja, koska niitä ei saa syödä raskaana. Oot sä raska? On. Eikä! Herra Jumala, ihanaa kulta rakas. Eikä kulta rakas. Miten pitkällä? No tosi alussa. Ai vitsi! Ihanaa! Itkettääkö sinua vai nauratko? Itkettää. Milloin sä oot testin tehnyt? Viikko sitten. Oi kulta! Eikä! Miten onnellista, ihanaa! Sitten on vauva ensi jouluna. Jos vaan kaikki menee hyvin. Toivotaan, että Mun pitää... minä kuessain raskaussalmakkeja. Eikä! Ihana, miten sä kerroit tuolle. Oi kulta! Juu, meille tulee vauveli. Ei voi olla todellista. Nyt mulle tuli sydämen sytytystä. Meillä on lumala sentään. Sieltä tulee Kondela. Baby Kondelu. Baby Kondelalla on varmaan siniset silmät ja Musta tukka. musta tukka.